No niin, morjesta rakkaat kongelot. Kinttu on kippevä, jotta on tehtävä, niin tehdään tänne lapiohommia ainakin. Eli niin kuin joskus oli puhetta, että tuohon voisi kaivella sen niskaojan ja tuosta sitten tuohon sen reitin. Niin katsotaan, kerittääkö sitä tehdä. Otin tänne miljoona itikan kaveriksi yhden hyttyskierukan. Niin ensimmäisenä nyt pitää saada tämä. Eli tässä mennään. Ei paskakaivon pumpun tuo voimavirtajohto. Niin tuon me kaivan tähän nurmikon sisään. Koska tässä on tää nyt ollut tässä 2-3 vuotta. Ja varottu, ettei leikkurilla leikata. Ja nyt murrikalla leikata sitä piuhoa poikki. Niin josko sen kaivas sitten vaikka tuohon maa alle leikkos, niin ei ole ainakin riskit vähennys. Jees, mutta mielähän ehtimään lapin jo. Taas kerran pitää ehtiä. No niin, oikeahan me muistin. Tiellähän se oli yhdessä liveessä. Kun yritin tehdä tähän kameralle aurinkosuojaa. Pistokärki ei ole kovin pisto enää. Eiköhän me tällä pärjätä. Lähettähän lapioimme tekemään urkosta. No niin. Eli tuohan se pitäisi suora linja tehdä. Tuosta nurkalta tuonne kaivolle. Kaivolle ja tehdään laittaa tuo murrikan tuohon käymään vähäksi aikaa tyhjä käynti, että lähtis nuo itikat hitoille tieltä. Sitten pitää herättää tuo vanhempi poikani ajamaan nurmikko. Täällä alkaa olemaan vähän jo pitkäksi piässyttää. Niin, ai että. Joo, pistetäänpä murrikka päälle vähäksi aikaa. Joo, eikä se mitään auttanut tuokka, mutta ruvetaan nyt tekemään tää homma pois tästä kuleeksimosta. Vähän nokkosia näköjään pääsi kasvamaan tuon lähtöön. Joo, eli tarkoitus olisi tosiaan tämä kaivo tämmösen pienen nurmipaaku alle. Alle se jää sitten sinne. Ei olisi niin kova riski. Riski jäädä tuonne leikkuriin. Ja sitten jossain vaiheessa tosiaan tehdä tämä poikki tästä tuo niskaoja tuohon eteen. Se nimittäin jossakin vaiheessa se tuuri loppuu, että jos tähän asti ollaan saatu väistettyä tuo johto, eikä ole unohtunut, että se on siinä. Niin ei se ole kiva tuommoista voimavirtajohtoa ajo ylite. Ja huomata sitten kipinöiden aikaa, että siinä oli semmoinen. Tää olisi voinut tietysti jonkinnäköisen putken. Ei nouse, no ei nouse, kun me laitan turpeet pienet takaisin. Hyvä, no niin, se. Hieman keskeytyi heti homma, kun työjohto soitti jo heti ja rupesi neuvomaan. Niin kuten olin sanomassa, niin pitäisi laittaa suojaputki ja työjohtokin soitti, että laitat suojaputki, mutta A, ei ole akku puukkosahaa, B, ei ole millään halakasta, esimerkiksi siniraita vesiputki kautta viemariputki, suojaputkeksi. Ja se ei vittukaan kiinnosta, mutta kun laittaa vaan tuo maa alle. Niin jatketaan kaivamista. No niin. Vähän aikaa kun teutaroin, niin sai siihen latuusen tehty. On vaan itikoita, pitääkö välillä vähän auringossa, kun
tuntuu, että tuota viihtyy varjossa nuo itikat. Joo, niin tosiaan ennen kuin kukkaan kerkin väis kyssyy, niin sanon suoraan, en nauti ruumillista työstä. Että tuota paukkaa ja kolisso. Hyvä. Pieni hengäystauko ja sitten puotellaan kaapelimonttu. No niin, siellä se tullo, tuossa on töpseli. Sieltä se männö. Ja nousee tuota puska alta ihan. Et sinne pitää kasata kiviä sitten päälle niinku suojaksi. Mutta ei tää niinku itsestään täältä enää nouse. Nouse kun tuo heittää maat päälle. Joo, ruumillinen työ parhaimmillakin on ihan perseestä. Minun mielipide. Onneksi näitä itikoita ainakin tiedä sitten kaverina. Niistä ei oo pulaa. No, tämäkin etohommani ollut helikatti monta, 2-3 vuotta tekemättä. On niin vaikea aloittaa. Mutta kameran kanssa se taas onnistui.
huvitti tehdä. Eli siinähän se nyt on. Kaapelit on siellä kivellä suojattu. Sitten tämä tähän painattuu ja muotoutuu ajan kanssa sitten tämä urkonen. Urkonen ja tuosta tosiaan pitää sitten leikata tuo tämä reuna pois ja tehdä upotus. Mutta ei nyt kaikki samana päivänä. Hyvä. Jeps, semmonen projekti. Ei muuta kuin puhutaan ennemmin liian vähän kuin liian paljon ja ilosta mieltä. Palattaa.